muuta kuin rauhan moro täältä Saarijärveltä. Ajattelin laittaa tämmösen lyhyen videon, kun tänään on semmonen ihana merkkipäivä, voisi silleen sanoa, että tänään on saanut 7 vuotta omistaa sydämessä Jeesukseen ja on saanut kokea sitä, miten Jeesus on hyvä ja auttaa ja miten on saanut hänen ohjauksessaan vaeltaa tätä tietä eteenpäin. Sen takia, miksi ajattelin laittaa tällaisen video ja kertoa Jeesuksesta, johtuu ihan siitä syystä, että moni ihminen on tosi ahdistunut ja etsii mielen rauhaa ja täyteyttä sydämeen erilaista asioista. Saattaa olla seksisuhteita, saattaa olla alkoholia, huumeita, mitä tahansa sellaista, millä ihminen koittaa täyttää sisäistä maailmaa, koska sillä on tyhjyys. Mullakin tämä tyhjyys oli silloin, niin kun tuli uskoon, mä join tosi paljon ja oli monessa niin sanotusti synnin teossa kiinni. Mä koitin täyttää sitä tyhjyyttä ja tyhjää aukkoa niillä asioilla. Ja niistä saan lyhytaikaisen nautinnon ja sellaisen hyvän olon tunteen. Raamattu sanookin, että synnistä saa lyhytaikaisen nautinnon. Ja silleen se oli, että kun syntiä teki, niin se vähän aikaa tuntui kivalle, mutta sit se loppui se hyvä olo ja taas oli ihan tyhjä. Mutta kun mä sain 7 vuotta sitten rukoilla Jeesusta, että Jeesus saisi tulla mun sydämeen asumaan ja saisin kaikki synnit anteeksi ja sanoin vielä Jeesukselle, että jos annat mun synnit anteeksi ja tuut mun elämään asumaan niin, tai muutat mun elämäni, niin mä haluan koko elämäni omistaa sulle. Ja mä oon saanut 7 vuotta seurata Jeesusta ja aina ei ole ollut helppoa. En sitä tässä koita millään tavalla selittää, että uskoelämä on sellaista ruusulla tanssimista, vaan Raamattu kertoo, että moneen ahdistuksen kautta meidän tulee käydä sisälle Jumalan valtakuntaa. Että jos koitat Jeesukselta etsiä helppoa elämää, niin todennäköisesti et löydä sitä, mutta Jeesus on se ainoa tie kotiin taivaaseen. Ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin Jeesuksen kautta päästä kerran iankaikkiseen elämään. Ja se on valtava huomata, että on saanut niitä syntejä, mitä ennen harjoittelin, jättää pois ihan siitä syystä, että Jumala on antanut paljon parempaa tilalle kuin se entinen elämä. Mä haluan tänään rohkaista sua, jos mietit näitä uskoasioita ja Jeesusta, että onko Jeesus totta, niin voin kertoa se, että Jeesus todellakin on totta. Jeesus auttaa tänään ja tahtoo armahtaa ja antaa synnit anteeksi katuvalle ihmiselle. Sellainen ihminen, mikä tulee Jumalan eteen henkseleitä paukutelle, eikä tarvitse mitään, niin ei saakaan mitään, mutta sellainen ihminen, joka tietää se, että on syntinä, tarvitsee Jeesusta, niin hän saa aina armon Jumalan kasvojen edessä. Ei mitään, halusin vaan tämmöisen jutun jakaa, että Jeesus on parasta, mitä mulla on. Mulla on ihana tyttö takapenkillä tossa ja just vein pojat kouluun ja mulla on ihana vaimo. Mulla on ihana perhe, silti Jeesus on se, kuka on tärkein mun elämässä ja kuka on mun elämän keskipiste. Kaikki lähtee kuitenkin hänestä ja Raamattu sanoo selkeästi, että kaikki on luotu Jeesuksen kautta. Eli minä ja sinä ollaan luotu Jeesuksessa hänen kautta. Hän on luonut kaikki, mitä me nähdään, näkyväistä, näkymättömät. Ei mitään, kuule siunaus sun päivään tosi paljon ja kannattaa funtsia näitä uskoasioita välillä tarkkaankin. Nämä on tosi tärkeitä asioita, koska jokainen kerran kuolee ja Raamattu kertoo, että sen jälkeen tulee tuomio. Eli jokainen ihminen joutuu tilille omasta elämästään, miten on elänyt tämä elämä ja miten on käyttänyt tämän kallisarvoisen ajan, mitä Jumala on antanut jokaiselle. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, niin moro!